Kiitoksia kutsusta tulla tänne puhumaan. Ensin sanoin, että tulisin tähän istumaan, mutta ajattelin nyt seisoskella kuitenkin alkuun vähän vielä ja näen tästä ehkä vähän paremmin ton näytön tästä asemasta. Mä oon tosiaan Sanastokeskuksen johtaja ja terminologi, ja meillähän on pitkään tehty Sanastokeskuksen ja THL välillä yhteistyötä, koska näillä THL:n hallinnon aloilla on keskitytty tai niin kuin panostettu tähän sanasto- ja käsitetyöhön jo hyvin pitkään, että historia on pitkä ja on ymmärretty, että mihin tällä sitten saadaan hyötyjä, kun tätä käsitetyötä tehdään, ja tätä mä nyt sitten tänäänkin vähän tarkemmin esittelen, että miksi ja miten käsitetyötä tehdään. Tuossa näkyy alkuun tätä mun esityksen sisältöä. Mulla on ensin tässä lyhyt esittely Sanastokeskuksesta, ikään kuin perusteluna sille, että miksi olen täällä tänään puhumassa. Ja sitten alkuun siitä, että miksi käsitetyötä tehdään, vähän erilaisista aineistotyypeistä, jotta niiden väliset erot ja yhtenevyydet tulisi selviksi. Ja sitten ihan siitä, että miten käytännössä käsitetyötä tehdään. Ja aloitetaan tosiaan tästä Sanastokeskuksen roolista Suomessa, että Sanastokeskus on tosiaan tämmöinen voittoa tavoittelematon yhdistys ja toiminut jo yli 45 vuotta. Ja meillä on vajaa 10 työntekijää. Ja me ollaan kaikki erikoistuttu käsiteanalyysiin tavalla tai toisella ja tehdään monipuolisesti eri aloille tätä käsitetyötä. Ja meidän terminologien lisäksi meillä on sitten IT-asiantuntija, mutta hänestäkin voi sanoa, että hänkin on erikoistunut tähän käsitetyöhön, koska hän kehittää meille sitten työkaluja tätä työtä varten. Tuolta meidän sivustolta löytyy sitten lisätietoa meidän palveluista. Mutta yhdistyksen tarkoitukseksi on määritelty se, että meidän pitäisi saada aikaan sanastoja ja ontologioita ja kehittää sitten tämän sanasto- ja ontologiatyön metodiikkaa ja työkaluja. Ja tämä liittyy vähän siihen, että vaikka me ollaan tämmöinen pieni organisaatio, niin koska myös meidän toimiala on pieni, niin meidän täytyy itse tehdä myös tätä kehitystyötä, jotta me pärjättäisiin sitten ja pysyttäisiin tässä kehityksen mukana, kun tulee uudenlaisia tarpeita. Ja mikä sitten on se lopullinen tähtäin, kun käsitetyötä tehdään, niin perinteisestihän se on ollut se, että selkeytetään ihmisten välistä viestintää. Mutta nyt voi sanoa jo, että varmaan yli 10 vuoden ajan niin tietojärjestelmien kehittämiseen ja tähän semanttiseen yhteentoimivuuteen liittyvä työ on ollut meillä hyvin suuressa roolissa. Ja siitä kerron sitten tässä tämän esitykseni aikana tarkemmin. Mutta samalla kun me tehdään tätä käsitetyötä, niin me myös huolehditaan omalta osaltamme siitä. Me tehdään tavallaan erikoisalojen kielenhuoltoa. Eli toimitaan niin, että suomen kielen käyttöala ei kaventuisi, vaan että suomen kieltä voitaisiin käyttää myös kaikilla erikoisaloilla, eikä pelkästään yleiskielenä, vaikka meillä onkin rinnalla muita kieliä ja meillä on kansainvälistä yhteistyötä, niin on tärkeää myös huolehtia siitä, että suomen kieli kehittyy ja pystytään sitä monimuotoisesti käyttämään. Ja noilla meidän yleishyödyllisillä palveluilla, mitä meillä projektitoiminnan ja tällaisen kehitystyön lisäksi on, niin pyritään sitten tukemaan sitä, että kaikilla olisi mahdollisuus saada käsitteisiin liittyvää tietoa mahdollisimman helposti, esimerkiksi tuolta meidän Debattermi-pankin kautta. Mutta sitten varsinaiseen asiaan, eli miksi käsitetyötä tehdään. Ja tarkoituksenahan on tosiaan se, että tietyn erikoisalan asiantuntijat muodostaa yhteisen näkemyksen siitä, missä merkityksessä niitä keskeisiä termejä käytetään, mitä niillä oikeastaan tarkoitetaan. Ja jotta tämmöinen yhteisen näkemyksen muodostaminen olisi mahdollista, niin käytännössä tarvitaan käsitteiden määrittelyä. Ja määritelmienhän pitää sitten tietysti aina olla,
faktoihin perustuvia ja neutraaleja. Niihin ei kannata mitään toiveajattelua sisällyttää, vaan nimenomaan se, että mikä on olennaista sille tietylle käsitteelle. Ja pyritään siihen, että laadittaisiin sellaisia määritelmiä, jotka olisi mahdollisimman yleispäteviä, koska sellaiset määritelmät sitten edistää parhaiten tätä eri toimijoiden ja asiantuntijoiden, henkilöidenkin välistä yhteisymmärrystä. Jos kaikki määrittelee vain omasta näkökulmastaan käsitteitä, niin se ei sitten tätä yleisempää viestinnän selkeyttämistä ja tiedonsiirtojen tehostamista ja tietojen tehokasta käyttöä niin hyödytä. Ja samaan hengenvetoon täytyy sitten vielä todeta, että silloin kun tehdään tällaisia laajaan käyttöön tarkoitettuja määritelmiä, niin se yleensä vaatii kompromisseja. Että sellaista työtä se sitten on, kun me työpajoissa alan asiantuntijoiden kanssa pohditaan näiden käsitteiden sisältöjä, että kerätään erilaisia näkemyksiä ja sitten etsitään se, että mikä on se kaikkein tärkein ja mikä on se yhteinen näkemys ja keskitytään siihen. Mutta unohtamatta sitä, että voi olla sitten erilaisia painotuksia ja näkökulmia, ja kerron siitä sitten myöhemmin, että miten niitä voidaan myös huomioida tässä käsitetyössä. Jotta käsitetyö olisi tehokasta, niin sitä on hyvä tehdä mahdollisimman varhaisessa vaiheessa, niin kuin esimerkiksi nyt tässä teidän hankkeessa. Hanke on alkamassa ja olette jo päässeet käyntiin tämän käsitetyön kanssa ja se on todellakin hyvä, koska mitä varhaisemmassa vaiheessa sitä tehdään, niin sitä todennäköisemmin pystytään sitten vaikuttamaan siihen, että muodostuu tällaisia yhtenäisiä käsityksiä eikä ehdi syntyä monia eri tulkintoja, jotka sitten haittaa sitä tiedon siirtoa. Eli on tärkeää, että kaikki keskeiset toimijat osallistuu käsitetyöhön, koska siinä sitten voi vaikuttaa siihen, että minkälaisiksi näiden uusien käsitteiden sisältö muodostuu ja myös siihen, että minkälaisia termejä suositetaan käytettäväksi. Ja sitten kun käsitetyö on tehty, no toisaaltahan se ei koskaan ole lopullisesti valmista, koska koko ajan meidän käsitteistö kehittyy ja muuttuu, niin päivitystyötä tarvitaan, että tämä on semmoista jatkuvaluonteista työtä, mutta kun tietty kokonaisuus käsitteitä on saatu määriteltyä, niin silloin saadaan sitten esiin ne käsitetyön hyödyt ihan konkreettisesti, koska sitten kun voidaan tarjota se käsitetieto helposti kaikkien saataville, niin pystytään kyllä paljon tehokkaammin työskentelemään ja välttämään ylimääräistä päällekkäistä työtä ja erilaisia selvityksiä niiden samojen asioiden osalta, kun kaikilla on jo käytettävissä se yhteinen näkemys, mikä on muodostettu, että mitä liittyy tiettyyn käsitteeseen ja millä nimellä sitä käsitettä pitäisi kutsua. Ja tämä on ihan yhtä tärkeää, on sitten kyse ihmisten välisestä kuin sitten tämmöisestä tietojen siirtämiseen liittyvästäkin toiminnasta, tai ehkä voisi sanoa, että oikeastaan tässä meidän nykypäivässä ja tietojärjestelmien ja digitaalisten palvelujen aikana niin vielä tärkeämpää siellä puolella, koska ihmisten välisessä viestinnässä meillä yleensä on sitten mahdollisuus esittää kysymyksiä, joilla voidaan selvittää asioita, jos ei ole ihan lähtökohtaisesti selvää, että mistä milloinkin on kyse, mutta sitten kun ihmiset käyttää digitaalisia palveluja, niin he ovat ehkä enemmän yksin siinä tilanteessa ja on todella tärkeää, että ne termit ja käsitteet, joita silloin käytetään, niin on selkeitä palveluiden käyttäjille. Ja sitten toisaalta, kun tietojärjestelmien välillä siirretään tietoa, niin siellä ei ole kukaan tarttumassa sitten siihen automaattiseen tiedonsiirtoon, että jos siellä on joku menossa pieleen, vaan se pitää etukäteen suunnitella ja varmistaa, että on samoista asioista kyse silloin, kun siirretään tietoa järjestelmästä toiseen. No, tässä on sitten vielä tämmöinen kaaviokuva, joka koittaa havainnollistaa sitä, että millä eri tavoilla terminologisia sanastoja, eli näitä käsitetyön tuloksia, voidaan käyttää. Ja Päivi tuossa alustuksessaan jo mainitsikin sen, että teilläkin on valmisteilla säädös, ja se onkin yksi semmoinen todella tärkeä
käsitetyön paikka, että säädösvalmistelun yhteydessä tai lakiesityksen valmistelun yhteydessä niin kiinnitettäisiin jo siinä vaiheessa huomiota siihen, että mitä termejä käytetään ja missä merkityksessä, koska sitten kun ne asiat on sinne säädökseen kirjattu, niin sieltähän ne vaikuttaa moneen paikkaan, ja jos sinne jää epäselvyyttä, semmoista liikaa tulkinnanvaraisuutta tai epämääräisyyttä, niin kaikki säädöksen käyttäjät joutuu tekemään sen oman tulkintansa, ja silloin on todella suuri mahdollisuus siihen, että syntyy väärinkäsityksiä ja erilaisia näkemyksiä siitä, että miten näitä säädöksen käsitteitä tulee tulkita. Eli se olisi niin kuin semmoinen meidän terminologien unelma, että tulevaisuudessa päästäisiin vaikuttamaan jo sinne säädösvalmisteluun. Ja jonkun verran sitä työtä tehdään jo nyt, mutta kyllä se on vielä hyvin pienessä osassa säädöshankkeita, jossa päästään sanastotyötä silloin säädöstyön yhteydessä tekemään. Että siinä olisi vielä meillä paljon lisäämisen ja parantamisen varaa, että toivottavasti kehitys on sen suuntaista, että siihen sitten mennään. Mutta tosiaan sitten tuossa näkyy noi perinteiset, mitä tavallaan jo mainitsinkin, eli viestintään vaikuttaminen, tietoarkkitehtuurityöhön, tietojen esittämiseen tietojärjestelmissä ja sitten näissä digitaalisissa palveluissa, niin noi vihreällä pohjalla näkyvät asiat tuossa kaaviossa on sellaisia, joihin ihan selkeästi jo tänä päivänä tehdään niinku niiden eteen työtä. Ja sitten tuolla sinisellä pohjalla olevat noi luokitukset, koodistot, kuvailu- ja hakuontologiat ja tilastointi, niin niihin liittyen tehdään jonkun verran työtä, mutta sielläkin sitä käsitetyön määrää voitaisiin vielä lisätä ja saada siitä lisähyötyjä, mutta tämä varmaan kuitenkin havainnollistaa sitä, että käsitetyön tuloksilla voidaan tosiaan vaikuttaa hyvin monenlaiseen toimintaan ja tekemiseen ja niiden tuloksiin, että toivotaan, että jatkossa käsitetyön hyödyntäminen on vielä nykyistäkin tehokkaampaa ja toisaalta etenkin sitä, että se leviää sellaisillekin erikoisaloille, joilla sillä ei ole yhtä vahvaa asemaa kuin tällä hetkellä esimerkiksi täällä sosiaalihuollon ja terveydenhuollon puolella. No sitten tässä on vielä ihan konkreettisia esimerkkejä siitä, että miksi tai miten on lähdetty tekemään terminologisia sanastoja eri projekteissa. Ja Kelan terminologinen sanasto on esimerkki sellaisesta pitkäjänteisestä työstä, jota on tehty nyt jo yli 10 vuotta. Sanastokeskus on ollut siinä mukana ja sitä on vähitellen laajennettu sitä sanastoa päivitetty sitten sitä myötä, kun esimerkiksi on tullut näitä säädösmuutoksia ja ne on vaikuttanut näiden käsitteiden sisältöön. Se työ on lähtenyt liikkeelle siitä, että on huomattu Kelan organisaation sisällä asiantuntijoiden kesken, että termejä käytetään eri merkityksissä ja jo ihan siihen sisäiseen työhön on tarvittu tätä sanastotyötä tai käsitetyötä sitten tueksi, mutta sitten tietysti on se toinen puoli, että kunhan se sisäinen termien käyttö on saatu niin kuin ryhdistettyä, niin sitten voidaan myös ulospäin viestiä selkeästi. Et vaikka me tehdään sanastotyötä sanastokeskuksen projekteissa usein asiantuntijoiden kanssa tai niin kuin nimenomaan asiantuntijoiden käyttöön, niin tietenkin sitten tarvitaan näitä samoja käsitteitä, kun viestitään asiantuntijoiden ja maallikoiden välillä. Mutta vaikka ihan samalla tavalla ei välttämättä voida niitä käsitteiden sisältöjä sitten maallikoille esittää, niin jotta se viestintä maallikoiden suuntaan olisi mahdollista, niin kyllähän asiantuntijoiden pitää ensin olla keskenään yhtä mieltä siitä, että mitä ne termit oikeastaan tarkoittaa. Eli molempia tarvitaan. Sitten tuossa on toisena sanastoesimerkkinä tämä THL:n sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto, joka on kanssa hyvin pitkän työn tulos, että aiemmin on ollut useita erillisiä sanastoja, joilla on tuettu tuota sosiaalipalvelujen luokituksen käyttöä ja asiantuntijoiden työtä tietojärjestelmien parissa ja kaikkea tätä, mitä sosiaalihuoltoon nyt ylipäätään liittyy. Tuo tiedonhallinnan sanasto
sisältää ison määrän niitä keskeisiä käsitteitä, joita alalla tarvitaan, niin on toinen hyvä esimerkki siitä, että miten pitkäjänteisesti tehdään ja päivitetään sanastoa aina tarpeen mukaan. Mutta ehkä tässä erityisesti sitten verrattuna tuohon Kelan terminologiseen sanastoon, niin on ollut tämä tietojärjestelmän kehitystyö ja sen käytön tukeminen niin semmoisessa keskeisessä roolissa. Sitten ehkä ihmetyttää, että miksi mä oon ottanut tuonne tuommoisen palkkahallinnon sanasto esimerkin, että miten se nyt tähän teidän aihepiiriin liittyy, mutta kylläpä se liittyy, koska palkkahallinnon sanastoa tehtiin aikoinaan kansallista tulorekisteriä varten. Ja kun tulorekisteri on monien toimijoiden yhteiskäytössä, niin oli tarpeen määritellä sitten näitä silloin palkkatuloihin liittyviä käsitteitä niin, että ne on kaikille samalla tavalla ymmärrettävissä ja jotta se tiedonsiirto monilta toimijoilta sinne tulorekisteriin onnistuu ilman, että asiat menee sekaisin siinä matkalla. Mutta tulorekisterihän ei ole pelkästään palkkatietojen rekisteri, vaan ensi vuoden alusta sinne on tulossa myös etuuksiin liittyviä tietoja. Eli sillä tavalla tämäkin liittyy tämä tulorekisteri myös tänne sosiaalihuollon puolelle näiden etuuksien kautta. Tämä toimii myös esimerkkinä siitä, että kuinka tärkeää käsitetyö on erilaisiin rekistereihin ja niiden kehitykseen liittyvässä työssä. Sitten viimeinen esimerkki on tuolta ontologiapuolelta. Mä kerron kohta tarkemmin siitä, että mitä tuolla ontologialla tarkoitetaan, mutta se on tuossa nyt yksi esimerkki, tämä työsuojelurahaston ontologia, jossa myös on mukana sellaisia käsitteitä, jotka ainakin joltain osin liittyy myös tähän teidän aihepiiriin, niin tässä on sellainen esimerkki, jossa tämmöistä ontologiatyötä ja sitten määrittelevää sanastotyötä on yhdistetty, eli työsuojelusanastosta on otettu käsitteiden määritelmiä myös tuonne ontologiaan mukaan. Eli tällaisia esimerkkejä noiden sanastojen kautta. Sitten päästäänkin tähän aineistotyyppien lyhyeen läpikäyntiin. Eli jottei tulisi väärinkäsityksiä siitä, että kuinka samanlaisia tai erilaisia terminologiset sanastot ja nämä muut aineistotyypit on, niin ajattelin niitä tässä alkuun käydä läpi ennen kuin mennään sitten siihen varsinaiseen käsitetyöhön. Ja ensimmäisenä tässä on luokitukset. Ja nehän muodostetaan aina tiettyyn käyttötarpeeseen ja niissä esitetään luokkien välisiä suhteita. Mutta ne, vaikka luokituskin voidaan, niin kuin siinä voidaan käyttää apuna käsitteiden analysointia sen luokituksen muodostamisessa, niin luokitukset eroaa näistä muista aineistotyypeistä, joita tässä esittelen siinä mielessä, että tämmöiset luokat sitten siinä luokituksen osana, niin ne voi perustua paitsi yhteen, niin myös useaan käsitteeseen. Tuossa on muutamia esimerkkejä siitä. Ja tästä seuraa se, että vaikka luokitus rakentuu tämmöisen hierarkkisen rakenteen varaan, niin se hierarkia on erilainen kuin ontologioissa ja terminologisissa sanastoissa, joissa aina käsitellään vain yksittäisiä käsitteitä. Tästä seuraa se, että luokituksessa yläluokasta alaluokkaan ei periydykään kaikki, mitä siihen yläluokkaan kuuluu, niin sille alaluokalle, toisin kuin sitten tällaisessa käsitteiden välisessä hierarkiassa, niin kaikki, mikä koskee yläkäsitettä, niin koskee myös alakäsitettä. Ja se, mikä erottaa luokituksia lisäksi noista muista aineistoista, on se, että aina ne luokat ei ole tarkasti rajattu. Siellä voi olla tällaisia muu-luokkia, tavallaan semmoisia kaatoluokkia, niin kuin usein puhutaan, että kaikki käsitteet kaikki asiat ei olekaan tarkkaan määritelty tai luokiteltu, vaan siellä jätetään sellaista väljyyttä ihan tarkoituksella. Ja tosiaan sitten luokitusten käyttötarkoitushan on aineistojen tai asioiden järjestäminen ja kuvaileminen. Sitten seuraavana nämä ontologiat. Ja tuossa on nyt ontologian määritelmä annettu, että se on ihmisen ja koneen tulkittavissa oleva ja yhteisesti sovittu kuvaus tietyn sovellusalueen käsitteistä ja niiden välisistä suhteista.
Eli vastaa aika lailla sitä, mitä sitten käsitetyössä laaditaan, mutta tässä olennaista on se, että ontologiat on tosiaan aina koneen tulkittavissa. Ne on esitetty sellaisella kielellä, joka soveltuu sitten automaattiseen koneen tekemään tulkintaan. Mutta ihmiset kuitenkin toistaiseksi rakentaa nämä ontologiat, että niitä ei toistaiseksi vielä koneellisesti tuoteta. Ja tosiaan ontologiat on käsitepohjaisia ja niissä keskitytään nimenomaan näiden käsitteiden välisten suhteiden kuvaamiseen. Ja sitten kun on kyse tämmöisestä konetulkintaisesta aineistosta, niin on tärkeää, että ontologiassa jokaisella käsitteellä on tämmöinen pysyvä tunnus. Ja ontologiathan onkin sitten tärkeitä myös siinä mielessä, että ne mahdollistaa näiden pysyvien tunnusten kautta aineistojen keskinäisen linkityksen. Linkitetystä datasta varmaan olette monet kuulleet, niin siellä taustalla nämä ontologiat sitten toimii. Ja se, mitä mä nyt puhun tässä ontologioista tänään, jää kyllä vähäiseksi, niin puhun tällaisista asiasanastopohjaisista ontologioista. Eli Suomessa on aika pitkät perinteet sille, että on laadittu sekä tämmöistä yleistä asiasanastoa että eri alojen asiasanastoja. Ja niitä on nyt sitten muunnettu tämmöiseen ontologiamuotoon, jotta niitä pystyttäisiin tehokkaasti ja nykyaikaisesti käyttämään aineistojen kuvailussa ja tiedonhaussa. Ja sitten päästään jo lähemmäs tätä päivän varsinaista aihetta, eli näitä terminologisia sanastoja. Tuossa tuli jo esimerkkejä niistä, mutta selvennetään nyt vielä, kun terminologina olen täällä puhumassa, että mitä tuo otsikossakin esiintynyt käsitetyö termi oikeastaan tarkoittaa. Eli sillä tarkoitan käsiteanalyysiin perustuvaa käsitteiden sisällön ja käsitteiden suhteiden välistä tai käsitteiden välisten suhteiden selvittämistä ja kuvaamista. Mutta sitten täytyy myös myöntää, että suutarin lapsen puuttuvat kengät -ongelma koskee myös käsitetyön alaa, eli vaikka ei ole kauhean toivottavaa, että käytettäisiin paljon synonyymejä, koska synonyymien käyttö erikoiskielissä voi haitata sitä viestin perille menoa, niin meillä on kyllä tälle käsitetyölle monta synonyymiä. Eli itse asiassa nyt niin. Joo. Eli varmaan enemmän vielä käytetään tänä päivänä tuota sanastotyösanaa tai termiä, mutta olin tosi iloinen, kun mulle ehdotettiin tähän otsikkoon tuota käsitetyösanaa, koska itse asiassa haluaisin jatkossa käyttää sitä entistä enemmän, koska se tuo ehkä paremmin esiin sen, että mistä itse asiassa tässä työssä on kyse. Niiden käsitteiden analysoinnista ja toi sanasto, joka viittaa sitten siihen lopputulokseen, niin saattaa ehkä antaa semmoisen vähän kapean kuvan tästä työstä. Ajatellaan vaan sitä lopputulosta ja se on ehkä vähän semmoinen paperinmakuinen ja ei tunnu välttämättä liittyvän tähän nykypäivään niin monipuolisesti kuin se itse asiassa liittyy, niin vähitellen ollaan otettu sanastokeskuksessa tätä käsitetyösanaa tosiaan käyttöön sitten tähän tarkoitukseen. Ja jotta me pystyttäisiin erottautumaan sitten siitä asiasanastotyöstä, niin käytetään sitten joskus myös tätä terminologinen sanastotyö tai systemaattinen sanastotyö-termiä. Eli näitä saattaa nyt vilistä sitten sekaisin tässä mun esityksessä. Koittakaa olla hämääntymättä siitä, että kaikki nuo mun puheessa tarkoittaa samaa asiaa. Yksi semmoinen, mikä tuosta listalta vielä puuttuu, niin on termityö-termi, mutta sitä me ei itse oikeastaan käytetä laisinkaan, koska se taas tuntuu sitten vievän huomion pelkästään niihin termeihin ja meillä se työn painopiste on nimenomaan siinä käsitteiden sisällössä, niin sen takia sitä ei ole haluttu käyttää. Mutta jos ontologioissa keskitytään siihen, että kuvataan niiden käsitteiden välisiä suhteita, niin terminologisessa sanastossa sitten taas keskitytään siihen, että kuvataan niiden käsitteiden sisältöjä ja suhteita määritelmien ja huomautusten avulla. Ja siitähän me tänään sitten puhutaan ja keskustellaan myöhemmin lisää. Ja kun tuolla alkuun jo mainitsin, että sanastokeskus on käsiteanalyysin asiantuntijaorganisaatio, niin tosiaan tämä työmenetelmä, jota me käytetään
näitä sanastoja laadittaessa, niin ei ole ihan meidän itse vaan keksimä, vaan sillä on kanssa vuosikymmenten perinteet ja sitä on standardisoitu kansainvälisellä tasolla, että tuo ISO 704-standardi on vain yhtenä esimerkkinä siitä, että mitä standardeja tälle alalle on laadittu. Ja niihin voi sitten tukeutua tässä käsitetyössä ja saada sillä tavalla helpommin ja tehokkaammin sitä työtä eteenpäin. Ja käsitetyön tuloksena tosiaan syntyy kooste yhteisesti sovittuja suosituksia siitä, miten erikoisalojen termejä pitäisi käyttää, mitä niillä tarkoitetaan. Sitten päästään varsinaiseen asiaan. Eli tässä on kolme tällaista keskeistä käsitettä, jotka on isossa roolissa, kun käsitetyötä tehdään. Ja noita tarkoitteita, eli asioita, jotka liittyy tähän meitä ympäröivään reaalimaailmaan, niin kuvaa tuossa noi piirros ja valokuva. Ja nämä reaalimaailman tarkoitteethan voi olla joko konkreettisia tai abstrakteja. Ja sitten tuolla ylälaidassa näkyy käsite, eli se meidän kaikista tärkein juttu, mihin tänään keskitytään. Ja sehän muodostuu sillä tavalla, että me ajatellaan, että mitä johonkin pitää liittyä, jotta olisi kyse vaikka nyt sitten tästä potilaasta. Et mitä käsitepiirteitä siihen pitää liittää, että tiedetään, että joku on potilas. Mutta tuonne on laitettu nyt sitten tarkoituksella tuonne termien kohdalle noita eri käsitteisiin viittaavia termejä ja ne on nyt tuossa kuvaamassa sitä, että aina ei suinkaan ole helppoa sitten löytää niitä oikeita erottavia piirteitä, kun käsitteen määritelmää lähdetään tekemään ja miettiä sitä, että mikä on asiakkaan ja potilaan välinen ero esimerkiksi. Ja milloin sitten onkin kyse vaikka kuntoutujasta. Et vaikka nämä on niin kuin kuulostaa hyvin arkipäiväisiltä ja on toisaalta yleiskieleenkin kuuluvia sanoja, niin kyllä me ollaan tehty todella paljon työtä esimerkiksi viime kevään aikana, kun ollaan tehty STM:n toimeksiannosta tähän sote-uudistukseen liittyvää sanastotyötä. Ja siinä yhteydessä huomattiin, että vaikka tavallaan se sanastotyö lähti liikkeelle siitä, että nyt uudistuksessa tulee uusia käsitteitä ja niitä pitää määritellä. Mutta kun ei niitä uusia käsitteitä voi määritellä ilman, että ne vanhat käsitteet olisi selkeitä, niin me jouduttiin palaamaan ihan kaikkiin käytännössä, mitä on terveydenhuolto, mitä on sosiaalihuolto, mikä on potilas, asiakas. Kaikki nämä käsitteet on nyt käyty läpi alustavasti ja toivottavasti päästään pian siihen vaiheeseen, että pyydetään sitten lausuntoja laajemmaltakin joukolta asiantuntijoita. No sitten lyhyesti termeistä. Termit on tosiaan jollakin erikoisalalla käytettäviä yleiskäsitteiden nimityksiä. Ja ne eroaa yleiskielen sanoista siinä mielessä, että yleiskielen sanojen merkitykseen enemmän vaikuttaa se lauseyhteys ja konteksti, missä niitä käytetään, kun taas sitten termien pitäisi olla aika vakiosisältöisiä riippumatta siitä, että missä niitä käytetään. Ja termit voi olla niin kuin noin ulkoisesti monenlaisia. Ne voi olla yksittäisiä sanoja, ne voi olla yhdyssanoja tai sanaliittoja. Et ei tosiaankaan ole niin, että vain yksittäiset sanat olisi termejä, vaan usein tarvitaan tuommoisia sanaliitto- tai yhdyssanatyyppisiä termejä, jotta pystyttäisiin selkeästi jo itse sen termin avulla kuvaamaan sitä käsitteen sisältöä. Ja vaikka monet termit on substantiivimuotoisia, niin ei suinkaan kaikki, vaan muistakin sanaluokista näitä termejä voidaan tunnistaa. Ja tosiaan myös lyhennesanat voi olla termejä. Ja riippuu sitten siitä, että mistä lyhenteestä on kyse, että käytetäänkö enemmän sitä aukikirjoitettua muotoa vai lyhennemuotoa. Ja vielä tarkennuksena, että
kaikkien näiden muiden monimuotoisuuksien lisäksi niin termeihin voi liittyä myös yksittäisiä numeroita ja kirjaimia, että sekin on ihan mahdollista. Ja hyvälle termille on asetettu aika paljonkin erilaisia vaatimuksia. Mä en niitä käynyt tässä tarkemmin läpi, mutta ehkä voisi tiivistäen sanoa, että hyvä termi on helppo ymmärtää ja helppo käyttää. Ja erityisesti tuon helppokäyttöisyyteen ja tähän ymmärtämiseenkin tietysti niin liittyy se, että tosiaan suositaan näitä omakielisiä termejä ja pyritään varmistamaan se, että erikoisalollakin on sitten niitä käytettävissä. Mutta sitten kun käydään kohta noita käsitteeseen liittyviä asioita läpi, niin siellä tulee sitten myös tähän termiin liittyvää asiaa vähän lisävalaistusta. Mut mennään sitten tähän käsitetyön perustaan, eli käsitteellistämiseen. Sehän on tämmöistä ihmisen jatkuvaa toimintaa, joka on usein tiedostamatonta. Ja siihen kuuluu se, että me havainnoidaan tätä ympäröivää reaalimaailmaa ja pyritään ymmärtämään sitä, vertailemaan näitä reaalimaailman tarkoitteita toisiinsa, luokittelemaan niitä, löytämään niiden välisiä yhtenevyyksiä ja eroja. Ja sitten kun puhutaan tästä systemaattisesta työstä, niin voisi sanoa, että tämä käsiteanalyysi on tätä systematisoitua menetelmäpohjaista käsitteellistämistä. Että tavallaan otetaan tehokäyttöön se, mitä me kaikki ihmiset joka tapauksessa niin kuin ajatuksissamme jatkuvasti teemme, niin sillä päästään sitten näihin tarkkoihin käsitteiden määritelmiin ja siihen parempaan yhteisymmärrykseen ja viestintään. Ja niin kuin tuo termi käsitetyökin sanoo, niin lähtökohtana siinä on tosiaan aina nämä käsitteet, eikä ne sanat ja termit, vaikka toki nämä asiat voi tulla meille vastaan termien kautta, mutta sitten kun niitä lähdetään analysoimaan, niin se analyysi ei kohdistu siihen termiin, siihen, että onko se substantiivi vai ei ja onko se yhdyssana vai ei, vaan oikeasti mietitään sitten sitä, että mikä se käsitteen sisältö on. Eli käytännössä valitaan se määriteltävä käsite, laaditaan sille määritelmä ja mahdollisesti sitä määritelmää täydentävä huomautus. Ja sitten sovitaan, että millä termillä siihen käsitteeseen viitataan. Jos mahdollista, niin tässä järjestyksessä, koska tosiaan se helposti ymmärrettävä termi muodostuu sitä kautta, että siinä nostetaan jo esiin niitä keskeisiä piirteitä, jotka siihen käsitteeseen kuuluu. Ja näiden käsitepiirteiden analysointi onkin siinä keskiössä sitten siinä käsiteanalyysissä. Eli pyritään tunnistamaan niitä asioita, jotka siihen käsitteeseen liittyy. Muodostetaan mielikuvia. Jos ajatellaan vaikka tuota kuntoutuskäsitettä, niin mietitään sellaisia asioita, jotka liittyy kaikkiin kuntoutuskäsitteisiin, eri tavoin toteutettaviin sellaisiin. Tuossa on vain muutamia esimerkkejä. Ja tässä tuleekin oikeastaan yksi tärkeä asia, mikä tähän käsiteanalyysiin liittyy ja siihen, että minkä takia me pidetään nämä reaalimaailman tarkoitteet ja sitten nämä käsitteet erillään toisistaan, että tässä työssä pitää aina abstrahoida, ei voi jäädä kiinni liikaa niihin reaalimaailman asioihin. Se on ehkä helpompaa tavallaan tai luontevampaa silloin, kun on tällaisista abstrakteista käsitteistä ylipäätään kyse. Mutta sitten jos me jouduttaisiin määrittelemään jotain konkreettista, niin kuin vaikka mikrofonia, niin helposti lähtisi ehkä liikkeelle siitä, että tuossa pöydällä näen nyt yhden mikrofonin ja lähtisin sitä kautta erittelemään, että mitähän piirteitä siihen mikrofonikäsitteeseen pitää liittyä. Mutta, ja toki se on niin kuin yksi lähtökohta, mutta et ei saisi koskaan niin kuin sitten juuttua siihen yhteen esimerkkiin liikaa, vaan pitää tosiaan pyrkiä siihen, että laaditaan mahdollisimman yleispätevä määritelmä ja silloin se ei niin kuin yhtä tarkoitetta tarkastelemalla onnistu, vaan pitää vähän laajentaa sitä ajattelua ja käsitteen selvittämistä niin laajemmallekin. Ja jotta tämä käsitteiden analysointi olisi mahdollista, niin tarvitaan tietenkin sitä erikoisalan tuntemusta, jonka käsitteestä on kyse. Ja sen takia mekin tehdään Sanastokeskuksen projekteissa tosiaan aina asiantuntijatyöryhmien kanssa tätä työtä,
että terminologi tuo siihen työhön sen käsiteanalyysin osaamisen, mutta sitten sen kohdealan asiantuntijat sen varsinaisen substanssin osaamisen, ja ilman sitä ei pärjätä. Ja tuossa on nyt vain yhtenä esimerkkinä, että sieltä säädöksistä usein tarvitaan tietoa käsitteiden määrittelyyn, mutta ne ei tietenkään ole se ainoa lähde, jollei sitten ole ihan säädöspohjaisista käsitteistä kyse, vaan monipuolisesti erilaisia lähteitä ja erikielisiä lähteitä, kaikkea mitä on jo valmiiksi olemassa silloin, kun työ aloitetaan, niin pyritään hyödyntämään, ja siinäkin aina asiantuntijoilla on sitten tärkeä rooli, koska he tuntevat oman alansa keskeiset lähteet ja voivat sitten osoittaa ne terminologillekin tätä työtä varten. No, mitä näillä käsitepiirteillä sitten tehdään? Ne on kaiken ytimessä tässä analyysissä, koska niiden avulla voidaan selvittää sekä se käsitteen sisältö että käsitteiden väliset suhteet. Saadaan selville se, että miten ne käsitteet itse asiassa rajautuu. Voidaan varmistaa se, että jos tehdään monikielistä sanastotyötä, että onko eri kielissä ne käsitteet samalla tavalla rajautuvia, että näinhän ei suinkaan aina ole. Ja meillä hyvin tässä niin kuin kotimaisissakin tarpeissa, kun ajatellaan suomen kaksikielisyyttä ja ruotsin kielen tarpeita, niin törmätään tällaisiin kielikohtaisiin eroihin tai kulttuurikohtaisiin eroihin, että käsitesisällöt ei olekaan ihan samanlaisia. Ruotsin ruotsissa ja suomen ruotsissa saatetaan käyttää eri termejä ja näin poispäin. Että ainoastaan sillä, että selvitetään se käsitteen sisältö, niin voidaan sitten myös pätevästi tehdä tätä vertailua ja erikielisten käsitteiden tai vastineiden valintaa. Että voidaan varmistaa se, että on riittävän samanlaista käsitteestä kyse, jotta tiettyä termiä voidaan sitten käyttää. Ja tosiaan näiden käsitepiirteiden käyttöönhän määritelmien rakentaminen ja myös huomautusten rakentaminen perustuu. Ja tuosta termin valinnasta olikin sitten jo puhetta. Tässä kohtaa ehkä voisi vielä mainita sen, että vaikka ehkä voisi kuvitella, että käsitetyössä usein kehitetään näitä termejä, niin se on aika harvinaista, että kyllä yleensä siinä vaiheessa, kun käsitetyötä tehdään, niin asiantuntijoilla on jo ainakin jonkinlaisia termiehdotuksia olemassa, että terminologi harvemmin on siinä tilanteessa, että ihan uutta termiä muodostaisi, mutta toki niitäkin tilanteita on sitten, että jos on ihan uudesta käsitteestä kyse, tai sitten jos on sellainen tilanne, että on jo pidempään käytössä ollut käsite, mutta on todettu, että se termi on oikeasti tosi huono, että se aiheuttaa väärinkäsityksiä, ja vaikka tällaisen vakiintuneen tai pitkään käytössä olleen termin vaihtaminen on aina hankalaa, mutta jos se selkeästi on harhaanjohtava ja tulee huonosti ymmärretyksi, niin silloin sitä kannattaa kyllä yrittää ja koittaa muodostaa sellaista termiä, joka paremmin kuvaisi sen käsitteen sisältöä. No sitten käsitteiden välisistä suhteista, koska ne on kanssa tosi olennaisia tässä käsitetyössä, kun mikään käsite ei esiinny yksinään. Sillä on aina liittymäkohtia muihin käsitteisiin. Ja jotta me saataisiin sellainen ymmärrettävä määritelmä aikaiseksi käsitteelle, niin me ei voida tarkastella vain yhtä käsitettä kerrallaan, vaan meidän täytyy miettiä, että mitenkäs ne muut läheisesti tähän aiheeseen liittyvät käsitteet pitäisi määritellä, koska muuten niistä määritelmistä voi muodostua sellaisia, että ne käsitteiden väliset erot ei tule kuitenkaan selkeästi esiin. Ja tässä on esitetty nyt noin kolme käsitesuhdetyyppiä, joita tyypillisesti käytetään käsitetyössä. Hierarkkiset suhteet, koostumussuhteet ja assosiatiiviset suhteet. Ja tuohon esimerkkeihin on valittu ihan tämmöisiä helppouden vuoksi tämmöisiä yleiskieleen liittyviä käsitteitä. Ja sitten nuo samat käsitteet näiden kaikkien käsitesuhteiden osalta, koska se havainnollistaa sitä, että ei ole yhtä ainoata oikeaa tapaa tarkastella käsitteitä ja määritellä niitä, vaan voi olla perustellusti syytä valita tietty näkökulma, vaikka useampia olisi tarjolla.
Eli kevät voidaan määritellä yhdenlaiseksi vuoden ajaksi, tai se voidaan määritellä vuoden osaksi, tai sitten se voidaan määritellä tällaisessa ajallisessa seuraamussuhteessa kesään. Eli se, kenelle sanastoa tehdään ja mihin tarkoitukseen sitä käytetään, niin vaikuttaa siihen, että mitä käsitesuhteita valitaan, kun käsitettä määritellään, mutta kaikkein tyypillisin näistä on kyllä tuo hierarkkinen suhde, että se yleensä parhaiten tukee sitä käsitteen ymmärtämistä ja on yleensä se yleispätevin, kun tuommoinen koostumussuhde sitten taas saattaa olla sellainen, joka vaihtelee tilannekohtaisesti eikä sitten sovi sen takia tämmöisen yleispätevän määritelmän pohjaksi. No sitten tällaisen terminologisen määritelmän laatimisesta vähän tarkemmin. Määritelmähän tosiaan on käsitesisällön kielellinen kuvaus, ja erikoiskielen käsitteen määritelmät on yleensä tarkempia kuin yleiskielen sanojen kuvaukset. Ja kun noista käsitepiirteistä äsken oli puhe, niin vaikka niitä siinä analyysissä tulisi paljonkin esiin, saataisiin selville, mitä siihen käsitteeseen liittyy, niin tällaiseen terminologiseen määritelmään, joka on muodoltaan hyvin tiivis, niin siihen valitaan vain ne kaikista olennaisimmat käsitepiirteet, koska sillä tavalla näiden käsitteiden määritelmien vertailu on helppoa ja saadaan tämä systematiikka toimimaan ja tukemaan sitten sitä kaikkea ymmärtämistä. Ja näillä on ihan oma ulkoasukin näillä määritelmillä, eli tulee tosiaan näistä menetelmällisistä perusteista, joita on standardisoitukin, eli me kirjoitetaan sanastoissa määritelmät niin, että ne alkaa pienellä kirjaimella eikä niiden lopussa ole pistettä. Ja äsken kun sanoin, että tyypillisesti määritelmät perustuu tällaiseen hierarkkiseen käsitesuhteeseen, niin siihen on syynä varmaankin se, että määritelmän tulee vastata kysymykseen, mikä jokin on, jotta se tukisi sen käsitteen ymmärtämistä. Ja silloin tällaisessa tapauksessa niin se hierarkkisen yläkäsitteen mainitseminen siinä määritelmässä niin on todennäköisesti toimiva keino. Mutta niin kuin jo aikaisemmin totesin, niin ei ole olemassa vain yhtä ainoata käsitesuhdetyyppiä, johon se määritelmä kannattaisi perustaa, eikä myöskään ole yhtä ainoata kielellistä muotoilua, joka olisi se ainoa oikea määritelmä, vaan riippuen siitä, että mille kohderyhmälle ja mitä kaikkia käsitteitä yhtä aikaa määritellään, niin ne vaikuttaa kaikki siihen, että minkälaisia viittauksia siihen määritelmään voi sisältyä. Terminologisissa sanastoissa on myös se periaate, että määritelmissä voidaan käyttää vain yleiskielen sanoja tai sellaisia erikoiskielen sanoja, jotka on tuttuja sille, voidaan olettaa, että ne on tuttuja sille kohderyhmälle, jolle sanastoa tehdään, tai sitten, että ne on määritelty siinä samaisessa sanastossa, jotta ne on helppo sitten tarkistaa, kun näitä määritelmiä käyttää. Ja tosiaan se tiivis esitystapa niin helpottaa näiden käsitteiden välistä vertailua, että voi olla hyvin semmoinen lavea ja seikkaperäinen kuvaus käsitteestä, mutta sitten käsitteiden välinen vertailu ei sellaisen avulla välttämättä ole silti helppoa, koska siellä ei ole nostettu esiin niitä kaikkein keskeisimpiä piirteitä ja eri käsitteistä voidaan kertoa erilaisia asioita, jollei tämmöistä systemaattista pohjaa ole siinä käytössä. No sitten ihan konkreettinen esimerkki tuolta Kelan terminologisesta sanastosta, miten siellä on määritelty käsite kuntoutus. Ensin on etsitty tämä hierarkkinen yläkäsite, että mitä kuntoutus on. Se on toimintaa. Periaatteessa voisi olla joku tarkempikin toimintaa kuvaava yläkäsite, mutta siinä työssä nyt on päädytty siihen, että tuo toiminta, joka on aika ylätasolla sitten siellä hierarkiassa, niin on riittävän selkeä tähän tarkoitukseen. No sitten kun se yläkäsite on selvitetty, niin täytyy miettiä sitä, että miten kuntoutuskäsite
eroaa käsitepiirteidensä kautta muista lähikäsitteistä, vaikka hoitokäsitteestä. Ja sitten on löydetty, että kuntoutus kohdistuu työ- tai toimintakykyyn ja sen toiminnan tavoitteena on työ- tai toimintakyvyn ylläpito, kohentaminen tai palauttaminen. Ja asiantuntijoiden, jotka on tässä ollut mukana tässä työssä, niin he ovat tämän valinnan sitten yhdessä terminologin kanssa tehneet, että nämä on ne keskeiset piirteet. Nämä täytyy tietää, jotta ymmärtäisi, mistä kuntoutuksessa on kyse. Ja tuossa näkyy sitten vielä se määritelmä kokonaisuudessaan, minkä muotoinen se siellä Kelan sanastossa on. Ja niin kuin huomaatte, niin tuossa onkin itse asiassa lähteenä useampi sanasto. Kun tuota Kelan sanastotyötä on tehty tosiaan yli jo vuosikymmenen ajan, niin vaikka vuosiluvut menee noin päin, että tuolla on palkkahallinnon sanasto 2016 ja Kelan terminologinen sanasto 2018, niin kyllä tässä on ollut kuitenkin lähtökohtana kaikkiin noihin sanastoihin nimenomaan tuo Kelan sanastoon liittyvä määritelmä. Ja mä otin tarkoituksella tuohon esiin noi kaikki lähteet, joissa käytetään tätä samaa määritelmää, koska tämä on myös olennainen osa sitä käsitetyötä ja mihin me niin kuin terminologeina sitten kiinnitetään huomiota ja pyritään niin kuin tukemaan asiakkaidemme työskentelyä siinä, että meillä on tietoa ja kokemusta siitä, että miten näitä käsitteitä on muualla, muissa projekteissa ja muissa organisaatioissa määritelty, niin pyritään tukeutumaan siihen, eikä keksitä sitä pyörää uudestaan, jotta sitten pystytään tätä yhteentoimivuutta ja ymmärrystä edistämään. Sitten määritelmiä voidaan täydentää vielä huomautuksilla. Kun mä alkuun sanoin siitä, että tosiaan pyritään määritelmiin, jotka on mahdollisimman yleispäteviä, niin siinä sitten tietysti saattaa käydä niin, että semmoiset erityispiirteet, jotka jollekin erikoisalalle, jotka tätä samaa käsitettä käyttää, on ominaisia, niin ne ei tulekaan ihan selkeästi esiin siinä määritelmässä. Tarvitaan tosiaan näitä kompromisseja, että sitä itselle kaikkein tärkeintä asiaa ei kaikki saakaan siihen määritelmään mukaan. Mutta huomautus pelastaa sitten tämmöisen tilanteen, eli huomautuksessa voidaan erilaisia näkökulmia nostaa esiin ja sinne voidaan hyvin monenlaista täydentävää tietoa sitten lisätä. Se, mikä ei tule siinä määritelmässä esiin, niin voidaan sitten kuitenkin siellä nostaa esiin. Ja paitsi tämmöistä sisällöllistä tietoa, niin sinne huomautukseen voidaan sisällyttää esimerkkejä, jotka yleensä on hyvin hyödyllisiä sen käsitteen ymmärtämisen kannalta. Siellä voi olla viittauksia kirjallisuuteen. Me ei yleensä käytetä niin kuin lähdemerkintöjä näissä terminologisissa sanastoissa käsitekohtaisesti, jollei ole todellakin jostain toisesta sanastosta lainaamisesta kyse, mutta lakeihin tosi usein viitataan lähteinä ja siinä mielessä, että sieltä löytyy sitten sitä täydentävää ja joiltain osin tarkempaa tietoa kuin mitä siihen käsitteen määritelmään ja huomautukseen kirjataan. Ja tosiaan sitten, jos on sellaisia tilanteita, että on synonyymisiä termejä, saman merkityksisiä termejä, mutta ne onkin sellaisia, että niitä ei kuitenkaan voi kaikissa konteksteissa vaihtaa keskenään, niin huomautuksessa voidaan vaikka siitä kertoa, että tätä termiä käytetään lakitekstissä, mutta onko käynyt niin, että oikeastaan sitten sitä ei muualla käytetäkään ja muualla käytetään jotain toista termiä, tai että tätä käytetään standardisoinnissa, mutta luokituksessa käytetäänkin jotain muuta ja näin vastaavaa. Ja sitten samoin noiden vastineiden osalta, että jos on monikielisestä työstä kyse, niin voidaan kertoa siitä, että minkälaisia eroja näiden käsitteiden välillä eri kielissä on ja minkä takia ne annetut vastineet ei välttämättä sitten ole ihan tarkkoja. Ja kun määritelmän kirjoittamiselle oli tämmöinen ulkoasusääntö, niin on myös huomautukselle, eli ne erottaa sitten sanastosta määritelmistä siinä, että huomautukset on normaaleja virkkeitä, jotka alkaa isolla kirjaimella ja päättyy pisteeseen. Sitten mulla on tässä esimerkki tietue, minkälaiselta näyttää käsitteen tiedot
terminologisessa sanastossa. Ja tämä esimerkki on tuolta vammaispalvelusanaston luonnoksesta, jota viime vuoden loppupuolella tehtiin täällä THL:ssä. Et ei ole tosiaan valmiista sanastosta kyse, mutta tätä samaa työtä tukee varmasti tämäkin sanasto, mitä teette nyt sitten tässä hankkeessa. Eli sieltä löytyy lihavoituna tuo suositettava termi, vammainen henkilö. Ja tässä tapauksessa nyt ei ole synonyymejä tuossa rinnalla, mutta niitä voisi olla. Sitten on tuo määritelmä ja useampia huomautuksia. Niitä voi olla tosiaan tarpeen mukaan niin monta kuin vaan tarvitaan. Ja sitten tuossa vielä sinisellä näkyy tuo linkki toiseen määriteltyyn käsitteeseen, että tämähän on myös sellainen ominaisuus, kun nyt nykyään kaikki käytännössä julkaistaan sähköisessä muodossa, niin sanastossakin näitä käsitteiden välisiä linkkejä niin voidaan tehokkaasti hyödyntää niin, että pystytään sitten näiden käsitetietojen selailua tehostamaan, noiden avulla pääsee helposti sitten siirtymään ja hakemaan tietoja, että no mitä se vammaispalvelu nyt itse asiassa sitten tarkoittaakaan, kun on tätä vammainen henkilökäsitettä tutkimassa. Ja tuossakin näkyy nyt sitten se, on laitettu toi lähde, koska tämä on tosiaan luonnos vielä tämä sanasto, ja siinä näkyy se, että on otettu huomioon toi sosiaalialan tiedonhallinnan sanasto, että mitä siellä on, mutta sitten on huomattu, että tarvittaisiin muokkausta ja varsinkin noiden huomautusten lisäämistä. Et vaikka määritelmät olisikin sellaisia, että niitä voidaan käyttää useassa eri yhteydessä, niin huomautukset voi olla sitten sanastokohtaisia ja niissä voi tosiaan niitä erilaisia näkemyksiä sitten tuoda esiin, mitkä sitä tietyssä kontekstissa sen käsitteen ymmärtämistä tukee. Sitten mä tiedän, että toi ei ole luettava toi kaavio, mutta mä halusin tämän kuvan ottaa tähän silti mukaan sen takia, että tämä käsitejärjestelmä, kaavioiden käyttö on meille terminologeille hyvin tärkeässä roolissa, kun käsiteanalyysiä tehdään. Ja projekteissa huomataan sitten, kun asiantuntijat tottuu tähän esitystapaan, että se on myös asiantuntijoille ja sen sanaston käyttäjille monesti hyvin tärkeä, koska tällaisten kaavioiden avulla pystytään tosiaan hahmottamaan niitä käsitteiden välisiä suhteita. Et ei ole vain yksittäisiä käsitteitä, vaan pitää ajatella rinnakkain useampia käsitteitä, jotta niiden väliset erot sitten hahmottuisi. Tämä kaavio ei ole tällaisenään tuolla vammaispalvelusanaston luonnoksessa, mä poimin sieltä yhdestä kaaviosta vaan pienemmän joukon käsitteitä, jotta tuosta nyt edes joku voisi selvää saada, että mitä tuossa esitetään, mutta noi käsitesuhteet ja noi tiedot on peräisin sieltä. Et terminologi tosiaan käyttää tätä esitystapaa noiden määritelmien systemaattiseen tarkastukseen, että ilman tätä se olisi jokseenkin mahdotonta, vaan tosiaan aina näitä käytetään ja varsinkin sellaisessa tilanteessa, kun lähdetään tekemään käsitetyötä ja asiantuntijoillekin vielä käsitteiden väliset suhteet on vähän huonosti hahmottuvia, niin sitten se, että käytetään siinä työn ohessa tällaista kaaviomenetelmää, niin tukee sitä ymmärryksen muodostamista ja selkeyttää sitä kokonaisuutta. Sitten mulla onkin jäljellä täällä enää vaan esimerkkejä sanastolähteistä. Ensimmäisenä toi THL:n oma sote-sanastot-palvelu, sitten julkisen hallinnon yhteinen sanastotyökalu, joka on Digi- ja väestötietoviraston yhteentoimivuusalustalla ja on tarkoitettu tosiaan sekä sanastojen editointiin että niiden julkaisemiseen. Ja sitten toi sanastokeskuksen TEPA-termipankki. Monesti nousee keskustelua siitä, että miksi pitää olla monta tällaista paikkaa näiden sanastojen esittämiseen, mutta siihen on kyllä perusteita, vaikka ehkä joskus olisi kiva, että kaikki olisi yhdessä paikassa, mutta sillä on myös kääntöpuolensa, että on luontevaa, että THL esittää tuolla omalla alustallaan nämä sote-alan sanastot, no niitä on koottu sinne.
Ja sitten taas tuo sanastotyökalu on luotu julkisen hallinnon sanastotyön tarpeisiin, koska meillähän on nyt viime vuosina ollut tämä yleisempikin tavoite ja tiedonhallintalakikin sitä tukee, että pyritään siihen, että tiedot pitäisi antaa ja kirjata vaan kertaalleen ja sitten niitä pitäisi pystyä järjestelmien välillä siirtämään ja se tosiaan edellyttää näitä yhteisten käsitteiden käyttöä ja sen tiedon levittämistä niistä yhteisistä käsitteistä, että ne ei saa jäädä vaan siihen organisaatioon, jossa ne on tuotettu, vaan ne pitäisi olla kaikkien avoimesti saatavilla. Plus sitten se, että sanastotyöhön on tarjolla aika vähän tämmöisiä tehokkaita työkaluja, eli tämä sanastotyökalu, kun sopii myös niiden aineistojen editointiin, niin tarjoaa työkalun sellaisille toimijoille, joilla sitä ei omasta takaa ole, eli käytännössä hyvin monille, että sanastokeskuksella ja muutamalla muulla on omia työkaluja, mutta noin suurimmalla osalla ei, niin tällä on pyritty sitten siihen tarpeeseen vastaamaan. Mutta tuo on tarkoitettu tosiaan julkisen hallinnon sanastojen julkaisemiseen ja tekemiseen, eli sinne ei tule koskaan päätymään kaikkien toimijoiden sanastot. Ja muuallakin laaditaan laadukkaita systemaattisia sanastoja ja sitten tuo Tepa-termipankki, jota me ylläpidetään, on sellainen, johon voidaan koota eri toimijoiden laatimia sanastoja riippumatta siitä, että kuuluuko sitten julkiseen tai yksityiseen sektoriin tämä organisaatio, joka sen sanaston on laatinut. Ja me ollaan viime vuosina lisätty tuon Tepa-termipankin sisältöä sillä tavalla, että me ollaan poimittu myös tuolta EU:n termipankista IATEsta sinne aineistoa ja samoin sitten, mikä ei ehkä teille ole niin olennaista, mutta muille toimijoille, niin sähköalan standardeista isoja määriä käsitteitä. Eli Tepa yrittää sitten olla tämmöinen monipuolisesti erilaisia laadukkaita sanastoja yhteen kokoava lähde, josta löytyisi mahdollisimman moneen termikysymykseen vastaus. Ja ihan viimeisellä slaidilla sitten vielä vinkkejä siitä, että mistä sanasto- ja käsitetyöhön siis saa lisätietoa. Me ollaan ihan tällä viikolla julkaistu tuommoinen sanastotyön perehdytysaineisto, joka löytyy meidän sivustolta, ja se on tarkoitettu tällaiseen itsenäiseen työskentelyyn, eli asiantuntijat, jotka lähtee tekemään sanastotyötä, niin voi sitä kautta saada käsityksen näistä sanastotyön perusteista ja olla sitten valmiimpia yhteistyöhön terminologin kanssa. Ja meillä on myös laadittu tuommoinen sanastotyön opas, joka on semmoinen pikku vihkonen ja sisältää nämä sanastotyön keskeisimmät asiat. Ja sitten tuossa on vielä linkki tuonne SFS:n verkkokauppaan, jonka kautta voi sitten hankkia näitä sanastotyön alan standardeja, joita on kansainvälisellä tasolla laadittu. Tuossakaan ei tosiaan ole kaikki, niitä on useampia kymmeniä olemassa, mutta noi kaikkein keskeisimmät nyt tuohon poimin sitten. Mut kiitoksia. Tässä oli mun esitys kokonaisuudessaan. Kiitoksia. Katri, tämä oli tosi mielenkiintoinen esitys ja se oli, mä katsoin teidän esimerkiksi tätä Tepaa tästä heti netistä, sitä Tepaa, niin se on ihan mahtavan kätevä, koska siellä on myös käännökset. Eli mulla olisi ollut kysymyskin just siitä, että miten nämä käännökset tavallaan, siis että kun mehän tietysti kamppaillaan esimerkiksi verkkosivujen kanssa, että jos meillä on Suomi, Ruotsi, Englanti käännökset, niin onko tämä semmoinen paikka, jossa niitä fiksuja käännöksiä voi löytää näille sanoille? Kyllä, että tosiaan se, että tehdäänkö monikielistä vai yksikielistä sanastoa, niin se riippuu ihan sitten siitä toimeksiantajan tarpeesta ja resursseista, joita kulloinkin on käytettävissä, että aika usein Suomessa tehdään ensin yksikielinen suomenkielinen sanasto ja sitten myöhemmässä vaiheessa lisätään näitä erikielisiä vastineita sinne ja mahdollisesti jopa käännetään niitä määritelmiä ja huomautuksia.
Mutta tuo Kelan sanasto on esimerkki siitä, että sitä on tehty koko ajan niin kuin täysin kaksikielisenä. Et kaikki tiedot on yhtä lailla ruotsiksi kuin suomeksikin, mutta sitten näitä sosiaalihuollon sanastoja esimerkiksi on alkuun tehty niin kuin yksikielisinä ja nyt sitten ihan viime aikoina niin tuohon sosiaalialan tiedonhallinnan sanastoon esimerkiksi on se ruotsi lisätty, että riippuu siitä, että mitä on niin kuin toimeksiantoon kuulunut, niin mitä sieltä sitten löytyy termipankistakin, mutta sitten tosiaan ton esimerkiksi sen EU:n termipankin IATEn kautta niin tulee paljon sitä vastinetietoa, mutta sitten tietysti vaikka on laadukkaasta lähteestä kyse, niin aina täytyy muistaa niiden lähteiden kanssa myös se, että missä kontekstissa ne on tuotettu, eli se eurooppalainen konteksti ei ole välttämättä ihan yksi yhteen sen suomalaisen kontekstin kanssa, että aina täytyy lähdekritiikkiä myös laadukkaiden lähteiden kanssa sitten harjoittaa. Kiitos, ja kyllähän se tietysti on näin, että nämä on myös kulttuurisidonnaisia nämä käsitteet. Joo. Sillä lailla, että näin, mutta oikein hyvä tuommoinen tietopankki meille kaikille nämä, että näistä on varmasti hyötyä, kun me koitetaan tehdä mahdollisimman yhdenvertaista viestintää. Niin tällä lailla. Mutta nyt päästetäänpä Katri tuonne yleisen joukkoon ja sitten pyydämme keskustelemaan Pauliina Havakan ja Stina Sjöblomin täältä THL:stä. Tervepä tuloa tänne.